Yrittäjän täytyy tunnistaa oma motivaatio siihen yrityskeisiinsä ja sitä kautta myös tunnistaa osaamisensa ja resurssit ja puitteet, mihinkä sitä rakentaa sitä yrittäjyyttä. Täytyy myös tuote ja palvelut testata jo hyvin varhaisessa vaiheessa, mutta myös matkan varrella. Ja siihen on huikeat puitteet Jyvässeudulla, esimerkiksi Jyväskylän ammattikorkeakoulun InnoFlash-viikolla heittäytymällä sinne toimeksiantajaksi. Täytyy erottautua omalla tuotteellaan kilpailijoista, tuotteella ja palvelulla. Senpä jälkeen täytyy myös suojata tuotetta ja palvelua vähintäänkin hyvin kevyellä trademarkilla. Kyllä yrittäjälle on hyvin tärkeää myös henkilökohtainen jaksaminen ja tiimin jaksaminen. Pitäisi olla muutakin kuin yrittäjyyttä 24/7. Ystäväverkostoja ja harrastuksia. Ja näitä minä haluan pitää myös mukana valmennusseteissämme. Minä voin auttaa yritystä laatujärjestelmän ylösajossa. Sitä ennen täytyy analysoida yritys ja heille sopiva laatujärjestelmätaso ja rakenne. Sitä kautta heillä brändi ja näkyvyys lisääntyy. Parhaiten minä voin auttaa kansainvälisten verkostojen avaamisessa ja rakentamisessa, erityisesti Aasian bisnesalueelle. Aasian bisneksissä on erittäin tärkeää tunnistaa ja myös osata kieli- ja kulttuuriasioita, koska siellä on kasvojen säilyttäminen erittäin tärkeää, joskin onhan se Euroopassakin. Minulla on 13 vuoden ajanjaksolta kokemusta toimiessani siellä bisneksissä. Myöskin Aasian markkinat ovat todella potentiaalinen sektori. Näistä Aasian bisnesasioista mielelläni jaan kokemuksiani. Olen toiminut yrittäjävalmentajana Jyväskylän korkeakoulumaailmassa ja yritystehtaalla useita vuosia. Minun monipuolinen taustani tekee minusta rohkean kansainvälisen verkostoitujan. Yrittäjyys on porkkana oman elämän hallintaan. Siinä voit olla oman laivasi kapteeni. Nykyisten isojen yritysten rinnalla on oma yritystoiminta todellinen vaihtoehto. Ja se on tapa elää mielenkiintoista ja täyttä elämää.